Toi kuulosti jo vähän. Mitä? Tuli oikein semmonen kauhea semmonen... Mikä tää on? Terävä ääni. Todella! Sitten niinku tuli sieltä. Todella luja. Todella! Todella. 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 Nyt hiljaa, nyt loppu. Miksi? Nyt loppu. No okei. Tai saat isän kädestä. Kuule hiljaa. Saat isän kädestä. Todella luja. Talk to the hand. Luisa. No. I talk to the you. Talk to the hand, motherfucker. No, I talk to your father. No. Yeah. Mulla alkaa olla tuota kultaa aika paljon, mulla on 3 tonnia. Mulla on Mitä? 2 tonnia. Jätkä käyttää huijauskoodeja. Enkä käytä, mulla on vaan vitus sinne, että ei kaivannut sitä. Ei kun. Tarkoittaa sitä kanssa, että sä menetät niitä äijää nopeammin. Ei pitää kultakaivoksia nopeammin. Voi umbe, mä oon tyhmä. No. Mä unohdin näin Lunderilla, näillä tehdään tää Haunted Gold Mine eikä mitään Citadelia. Kato kun oli näillä Andereilla, kun on tää Hound Gold Mine. Joo. Niin. Mä rupesin Necropolisia. Rakennan nyt se Haunted Gold Minekin sinne samalla. Joo, mä rakensin sen. Mä poistin sen, että mä saan mun rahat takaisin, kun mä teen sen kohan. Upgrade complete. Oho. Blood Mother. Kato. Täällä on vähän hämähäkkeä. Tukikohtia aina kannattaa tehdä siltä varalta, kato, että jos sun kaupunki syökätä, niin ainakin sulla on varaa kaupunkia aina. Muutas onks tää Haunted Gold Mine ja laajentaako se tätä Underi-aluetta? Joo, se laajentaa sitä Creepia vai mikä elee. Blightia, niin Blightia. Joo, se laajentaa Blightia. Ja jos se tuhotaan se Gold Mine, niin häviikö se sitä? Ei se häviä minnekään, se pysyy siinä samassa paikassa. Okei. Vai anna mun ajan nykkiti, lumanat saman vettä. Se alkaa häviämään ainoastaan, jos sen päälle rakennetaan mummussa se, niin se alkaa häviämään, kun sen päälle rakennetaan jonkun muun rodun rakennuksia. Alright. Mutta sekin häviää silloin ajallaan, jos se edes häviää. Niin. Tapellaan, ei tapella vielä. Ei vielä. Ei vielä tässä vaiheessa. Naattori voisit mennä ensimmäisenä Rauchin kimppuun. Mä liikutan näitä mun joukkoja vaan ihan satunnaisesti tänään, jos katon oikein mihin Sä vaan niinku kävelet tämmötti vainoharhaisesti ympäriinsä. Niin. Mihin mä oon menossa? Oi, siellähän on toisen ihmisen tukikohta. Lääkätä siinä on hommu. Mikä low upkeep? What does that Low mean? Se tarkoittaa sitä, että sulla on 41-70 hahmoa. Joo. Et siitä tulee ja upkeepia neljälle. Joo. Siis se tarkoittaa sitä, että sun tulot vähenee. Low upkeepilla se on 70% tulot ja sitten high upkeepilla 40%. Sehän on hienoa. Mut se on vaan kulhaan. Ei se ole mihinkään muuhun. Voi anna mun ajan nykkiti. Miten näistä saa näistä Spirit Towerista vahvempia, niin parempia? Vai onks näistä mitä se? Ei oo. Et tuu tänne, älä tuu tänne. Et tuu Onko se tänne. niistä kuulutajuista? Ei se tulee tänne. Se tulee tänne. Kuka nyt sinne on tulossa? Tänne on tulossa tämmönen sininen ihminen. Tapellaan. Strike with great vengeance. Sininen. Ja Terminaattori on sinne tulossa. Terminaattor. Aha, tulit sit. Noin. No ei voi mitään. No se on nyt. Todennäköisesti saan turpaa, niin Terminaattori tuli kiusaamaan. No ei se märjää, kun mulla on näitä tyrvetteitä oikeesti. Ei kannata tässä vaan siellä hyökätä, jos ei oikeesti ole iso armeija. Se on vähän huono Our juttu. hero has The fallen. Paladin level 3 has fallen. Joo, en ihmettelekään.
Ei kannata tommosella pienellä Ei armeijalla. näköjään. Kuinka pieni armeija sit oli? No ei sillä ollut kuvaa semmonen 5 äijää vaan. Olisi MM. No, jotta ei siinä hirveästi ollut. Olisi se jotain 6-7 kai. Mitä? En mä laske. En mä laske tätä varapoika. Kun mä lähdin tähän, mulla oli 11, mutta ne on vissiin vähän harvannut se joukon, niin hämähäkkeen kanssa tapellessa. Vähän. Vähän. Olisi voinut tossa Citadelilla tai Necropolisilla. Oh. Ai, oot Vittelehti tuli low up kiippi täysin. Mulla ei oo mitään vielä. What is it? Ei vai? Hei. En omista vielä mitään. No, pare ois omista. Oot aika köyhä muut. Niin onkin. Se. Ready to Ai work. mitä? Ei mitään. Mä en itsekään enää ymmärtänyt mitä mä selitin, mä vaan puhun. Puhut on mies. Mä vaan puhun. Onks sä vähän tyhmä? En. Et oo. Tää ehkä. On. Sitten. Entä se on? Haittaako? Haittaa se ehkä vähän. Kui? En Ready for tiedä. action. Job done. Ahaa, mun kultamin räjähtää. Mulla oli 5000 siellä. No joo, mullakin 2500. Mä oon käyttänyt nyt näitä kaikki. Mä heivan ne muut tonne toiseen paikkaan. Niin ei mene Ready hirveen for pestistä. Righto. Niin sä et jälkeen vastannut mun kysymykseen, että miten näitä saaks näitä toi Spirit Toweria paremmaksi mitenkään? Miten niin paremmaksi? Siis eiks näillä ollut jotain eri niinku tätä tykitystyyliä esim tai juttu mikä se on? Ei oo. Ready Ai for jaa. action. Se tuleva se jääkristalli Forward. tossa on Frozen Throneissa mukana. Yes, Aa, my joo, lord. niin onko tää ei oo enää Frozen Throne? Niin. Se on ihan aattelitkin vai? Joo. Yes, my lord. Mä itse kiinnittelen, Tai jotenkin vähän yksinkertaisempaa, kun tässä ei oo hirveästi mitään niinku. tässä ei oo tullut niin mitään uutta. Tosin siinä samalla meni Delfien parhaat hahmot, eli jätit